Mun nimi on John Winkvist, mä oon VBS Health purjeneulomossa töissä tuolla Helsingin Lauttasaaressa. Ja tänään tämän päivän aihe on purjeiden huolto ja säilytys. Mulla on tällaisia alaotsikoita täällä syksyllä huoltoon. Ja sitten tullaan puhumaan hieman tavallisimmista huoltotöistä, mitkä nyt yleensä purjeen ompelimoon tulee. UV-suojan vaihtaminen on näistä ehkä suuritöisin. Ja sitten toinen aihe on sitten tämä säilytys. Ja ensin vähän kesäsäilytyksestä ja sitten talvisäilytyksestä. Normaalisti me puhutaan siitä, että tai tuolla ompelimossa tykättäisiin siitä, että purjeet säännöllisesti tulisi tällaiseen vuosihuoltoon. Ja hyvä ajankohta on syksyllä, kun vene nostetaan, ja se on aika luonnollinen myöskin purjehtijoille tietysti. Kun purjeet huoltaa säännöllisesti, niin taataan se, että ne toimii hyvin seuraavana kesänä. Ja parempi huoltaa niitä ennakkoon, kun odottaa, että joku paikka repee ja menee rikki, niin on sen edullisempaakin tehdä ennakoivaa huoltoa kuin sitten korjausta. Plus, että kesälomat ei jää kesken ja viikonloppureissut ei lykkäänny ja näin poispäin. Niin säännöllinen huolto, ihan niin kuin autossa, fillarissa, missä tahansa teknisessä vempaleessa on hyvä idea. Eikä se ole kovin arvokastakaan edes. Sellainen normaali huolto puolessa tunnissa tekee jo paljon, niin satasella pääsee hyvin pitkälle. No niin. Tavallisimpia kohteita purjeessa on tikkausten uusiminen. Ja oikeastaan se johtuu auringosta. Auringon UV-säteily polttaa tikit puhki. Muutamien, tai sanotaan, kyllä nyt siellä vuosia kestää, mutta tyypillisesti tikit pitää uusia silloin tällöin. Ja lattataskut, takaliikit, alaliikit, tällaisia kohteita, niin parempi uusia ne tikit ennen kuin ne repee täydellisesti. Niin se on tyypillinen juttu, mitä joka kerta, kun purje tulee sisään, niin tarkistetaan ja vahvistetaan tarpeen mukaan. Oikeastaan vähän pyytämättäkin. Takaliikki, liesmojen hankautumat keulapurjeessa haetaan sivun myötästä, niin on se nyt luonnollista, että se liesmat hinkkaa kaidevajeriin, niin ne kuluu siellä. Ja toinen on sitten tämä aurinko tietysti, niin ehkä 10 vuoden välein tarpeen mukaan niin alaliikit uusitaan, ja se on aika pikku juttu, mutta kun se rupeaa näyttää tollaiselta, niin ennen mitä myöhemmin se snörppi tulee sieltä ulos ja ne pitää joko paikallisesti tai sitten koko matkalla uusia. Että toi on sellainen juttu, mitä jokainen voi pitää vähän silmällä ja katsoa, että miltä ne näyttää. Saalinkien päät, varsinkin kilpapurjeissa, niin, jotka on vähän ohuempaa kamaa, niin tuossa on näkee kuvasta, että siinä on reikä ja siinä on useampia teippauksia, niin johtuu ihan tuosta saalinkin päästä, että se hakkaa niin kuin siihen. Ja purjeeseen tietysti laitetaan saalinkin suojat sitten riippuen vähän materiaalista. Cruising-kankaissa ne ei ole niin herkkiä, niin niissä niitä ei välttämättä edes tarvita, mutta tällaiset hiilikuitulaminaatit niin vaatii kyllä, että purje suojataan, eikä ole mikään huono idea myöskin teipata saalinkien päät niin, että ne on vähän pyöreämpiä. Niin noi on sellaisia kohteita kanssa, mitä jokaisen kannattaa itse pitää silmällä. Ja tuossa näkee sitä sekä mustaa teippiä että sinistä teippiä. Se on ihan tavallista numeroteippiä, kutsutaan insignia-ksi, niin sitä on hyvä olla veneessä. Niin jos tulee pieniä vaurioita, niin lätkäsee teipin päälle vaan, ja se on 4-unssista kamaa, ja siinä on tosi hyvä liima, niin tällaisia T7 korjauksia on helppo tehdä. Snörppilukot on hyvä tarkistaa. Ne on muovisia tai alumiinisia, ja kun ne kerran rupeaa luistamaan, niin ei ne sitten enää sen jälkeen pidä. Ne on muovia kanssa, niin aurinko
aurinko haurastaa niitä vuosien varrella, niin niitä tarkistetaan. Ne on ihan rutiinijuttuja kanssa purjen tarkistuksen yhteydessä. Ja joo, se on yksi tavallinen kohde. Sitten tietysti kulmarenkaat ja hihnat. Rakenteellisesti nämä on tärkeitä osia purjeita. Jos renkaat irtoaa, niin matka loppuu siihen. Niin niitä joutuu vaihtamaan silloin tällöin. Ehkä vielä tavallisempaa on se, että tikit taas vahvistetaan, että ne pysyy asiallisesti kiinni. Ja tyypillinen kohde taas, että kun silmämääräisesti tarkistaa sitä, niin ei se välttämättä kerro yhtään mitään. Se saattaa näyttää hyvältä, ehkä maistuukin hyvältä, mutta tikit on, niin, no, aurinko on haurastanut niitä, niin sitten saattaa vaan revetä, niin niitä me tarkistetaan huolella. No joo, kuvassa näkyy isopurjen ratsastaja. Tässä nyt ehkä aurinko sitten taas vaihteeksi ei ole se syypää, miksi on päässyt käymään näin, vaan monasti toi voi johtua siitä, että jos otetaan reiviä ja se nostin jää pikkasen vajaaksi tai sitten nostin on reivauksen jälkeen, tai miksei täys purje päällä, niin vähän venynyt ja etulikki on niin kuin löysä, niin silloin se rasittaa tätä purjetta paikallisesti liikaa ratsastajan kohdalla ja se pääsee repeämään. Hyvin tehty purje on kyllä vahvistettu tuossa renkaan alla tuossa, varsinkin jos on vähän isokokoisempi vene, niin pyritään tekemään paikallisesti purje hieman vahvemmin tältä kohti, jotta ei pääsisi käymään näin. Tämä nyt ei ehkä ole niin hirveän vaarallista, mutta ennemmin tai myöhemmin se pitää tietysti korjata. Että kesäloma ei kyllä jää kesken, jos pääsee käymään noin. Mutta noi on tyypillisiä. Noita näkee, ei nyt joka isopurjessa, joka tulee, mutta joka kymmenennessä, niin on jotain tuollaisia viitteitä. Toista tulee vielä, että jokaisella on hyvä olla muutama ratsastaja varalla siellä veneen työkalupakissa. Sakkelit tai ratsastajat, ne on muovia. Niitä on helppo uusia, mutta kyllä nekin poksahtaa silloin tälle. No niin, sitten on nämä UV-suojat keulapurjeissa. UV-suojan tehtävään on suojata varsinaista purjekangasta, niin se on ihan luonnollista, että nämä kuluu vuosien varrella ja se on taas se aurinko, joka tekee. Ja sen jälkeen, kun tikit on varmistettu, että ne on kohdalla, niin muutama vuosi myöhemmin huomaa, että jaha, no seuraavaksi on sitten toi kangas hauristunut. Tuossa haurastunut. Siinä näkee takaliikissä nyt tuossa purjeessa, että se on revennyt ja muuten se voi niin kuin näyttää ehjältä, mutta sitten kun kokeilee sitä käsillä, niin se on ihan niin kuin WC-paperikin on vahvempaa. Niin sitten kun se saa iskun, niin sehän repee ja sitten se pitää uusia. UV-suoja kestää uudessa purjeessa hyvin. Ensimmäiset 5 vuotta menee ihan ongelmia. 6., 7., 8. vuoden aikana, niin ehkä joskus 10 vuotta niin menee, niin sit se rupeaa olemaan kyllä niin hauras, että se pitäis vaihtaa. Ja se ei oikeastaan niin hölmöä vaihtaa se UV-suoja, koska jos nyt leikitään ajatuksella, että rullajenua kestää vaikka 15 vuotta, niin jos sen vaihtaa 7 vuoden jälkeen, 8 vuoden jälkeen, niin sittenhän siinä puolessa välissä elämän kartaan, niin sen jälkeen voi taas sillä uudella UV-suojalla vetää sen toisen puoliskon. Niin. Mutta se on aika suuriteinen homma ja aika arvokas homma. Sitten kun se uusitaan kokonaan, niin siinä on tavallaan hyvä olla henkisesti varautunut, koska se on kustannuksiltaan jonkun verran merkittävä. Ehkä ei autohuoltoon verrattuna, mutta kyllä siinä se helposti se 6-7, jos on isompi vene, niin jopa 800 saattaa mennä siihen. Ja kun muut huollot maksaa niin kuin 100-200, niin tämä on merkittävästi kalliimpi, niin se tulee joskus yllätyksenä, että oho, voiko purjehuolto olla noin kallis, niin
kun tietää, että se tulee ennemmin tai myöhemmin, niin sitten sitä ollaan valmiita kanssa tähän hommaan. Ja ajallisesti sanoisin, no me puhuttiin siitä, että missä vaiheessa puurin elämänkartassa kannattaa tehdä, mutta se on aika suuritöinen homma ja se vie paljon tilaa ompelimossa, niin useimmat ompelimot, me mukaan lukien, niin jos ne voi tehdä talvella, syksyllä tai talvella, niin se on parempi kuin että ne tehdään keväällä silloin, kun on kauheasti muitakin hommia, niin kannattaa tuoda se syksyllä. No niin, tässä on se syy, miksi siinä pääsee käymään näyn. Aurinko polttaa sen, tikeistä näkee sen ensimmäisenä ja sitten itse kankaasta. Itse työnä, niin tässä nyt on lyhyesti sit selostettu, mistä on kysymys, niin vanha suoja puretaan pois. Siihen menee oma aikansa ja se vaatii tilaa. Moni ei ehkä ajattele, mutta samalla kun sitä puretta leikataan ja korjataan, niin takaliikki, no käytetään englanninkielistä sanaa shapeataan, eli muotoillaan uudestaan, siitä leikataan suikalle pois sitä kangasta, joka on siinä niin kuin lepattanut, ehkä snörppi joskus ollut löysää tälleen, niin se, ihan se viimeinen pätkä sitä purjetta, niin sieltä se kangas tuuppaa ole eniten kärsinyt, ja se leikataan yksinkertaisesti pois sieltä sellainen tuollainen suikale, 10 senttiä, 5 senttiä, joskus 15 senttiä. No niin, toimiihan tämä. Sen jälkeen uusi suoja päälle. Kuulostaa yksinkertaiselta, eikä se nyt mitään rakettitiedettä olekaan, mutta pikkasen saa olla kieli keskellä suuta kuitenkin, koska vanha purje on tai purjekangas on tietysti elänyt omaa elämäänsä siellä mastossa ja purjelusten aikana, niin se on vähän rypistynyt, vähän venynyt sieltä täältä, muuttanut vähän muotoon tavalla tai toisella. Ja sitten taas tämä uusi UV-suojakangas, niin sehän on pakasta vedetty ihan sileen, niin jokainen ymmärtää, että kun sileä pitää laittaa vähemmän sileen päälle, niin sitä pitää vähän asetella siellä niin, että se purje on myöskin hyvän näköinen sitten kun sillä lähtee purjehtimaan, ettei siinä ole mitään ryppyjä ja muita ongelmia. Mutta joo, taitava purjentekijä tekee tuon aika rutiinilla ja kesäapulainen onnistus varmasti mokaamaan sen. No sitten on, renkaat menee monasti uusiksi, tai ainakin jos ei niitä uusita, niin ainakin tsekataan, että vanhat on asiallisesti paikalla, mutta aika usein ne uusitaan, varsinkin jos ne on, tässä tapauksessa siellä on hydraulisesti prässätyt renkaat, mutta varsinkin jos ne on hihnakiinnitteiset renkaat, niin silloin niitä hihnoja ja renkaita vaihdetaan. Joo, no tässä on sitä, mitä mä kerron aikaisemmin. 6-7, joskus 8-9 vuoden välein on hyvä tehdä tämä suuri töiden. Kustannus tuossa lukee 500-700, ehkä sanoisin, vene koko kasvaa koko ajan tässäkin maassa, niin tänä päivänä se on ehkä enemmänkin 600-800. Siinä nyt oli oikeastaan sitten näistä purjehuolloista, niin tässä vaiheessa, jos jotain kysymyksiä purjeisiin huoltoihin liittyen, niin voitte esittää nyt tai pistää korvan taakse ja otetaan asia esille sitten kun päästään kalkkiviivoille. Onko jotain tässä vaiheessa? Ei. Hyvä. No sitten siirrytään tähän toiseen osioon, eli tämä säilytys. Ei mulla hirveästi ole tästä kerrottavaa, mutta yksi juttu, mikä tuli mieleen, niin laitoin tähän esitelmän tämän kuvan, missä on isopurjen suojapeite. Ja tämä on mallia kaksiosainen, ihan ok, malli ei siinä mitään, mutta
turhan usein näkee, että se etupeite on jätetty pois. Ehkä laiskuutta. Ehkä se on hukkunut syystä tai toisesta. Näkee, että vene seisoo koko kesän etuosa, purjen etuosasta suojaamatta, niin se on ihan varma asia, että aurinko tekee tuhoa tolle purjelle ja se voi olla pari kautta, kolme kautta, niin ratsasta ei pysy kiinni ja kangas on niin hauras, että sille ei uskalla purjehtia enää. Olen nähnyt lukuisia sellaisia purjeita, jotka niin kuin 80% purjeista on täysin kunnossa, no problem. Ensimmäinen 30-40 senttiä niin haurasta, että ei sitä edes pysty korjaamaan enää, koska jos lähtee korjaamaan sitä, niin se repee siinä korjauksen vierestä saman tien. Eli jos teillä on tällainen kaksosainen, niin älkää olko laiskoja. Tässä on meidän mielestä parempi malli, eli tällainen yksiosainen peite. Suojaa varmasti purjetta koko matkalta. Eli nyt mä puhun noista peitteistä, mutta kesällä aurinko on se, mikä tekee paljon tuhoa, kun puhutaan säilytyksestä. Muita tällaisia tekijöitä, jotka kuluttaa purjeita, on tietysti lepattaminen. Se ei kuulu tähän säilytysosioon, mutta se on niin kuin toinen tällainen tekijä, joka auringon lisäksi tuhoaa purjeita. Sitten loppusuoralla ollaan, nyt on enää jäljellä tämä talvisäilytys. Ei siinä mitään ihmeellistä, sitä kysytään meiltä paljon, niin sen takia mä otan sen tässä esille, mutta kyllä nämä nykymateriaalit ei ole kovin herkkiä säilytyksille. Riittää, kun ne on talven aikana kuivia. Asiallisesti laskostettuina ja mieluummin ei hirveän kuumassa tilassa, normaali huonelämpötila, mutta voi olla kylmäkin tila, että pakkanen nyt ei ehkä ole hyvä juttu, jos se niin jäätyy ja sulaa ja jäätyy ja sulaa, mutta kuiva viileä tila asiallisesti laskostettu, niin se on siinä. Jos on laminaatteja ja kisapurjeita, tällaisia, niin monet tykkää rullata ne makkaralle. Sekin on ihan hyvä. Ei ole välttämätöntä, mutta ihan hyvä juttu. Dacron purjeilla ei ole tarpeellista. Ehkä kovat kisakankaat on asia erikseen, mutta normi Dacron kankaat, normi purjekankaat, niin normaali laskustus on ihan hyvä tapa. Joo. Siinäpä tämän päivän aiheet.